meidän uudelle videolle ja samalla ensimmäiselle videolle. Me ollaan Pate ja Juho ja me tehdään pelivideoita. Ja sieltä itse asiassa Pate tuleekin juuri traktorilla. Valmetilla pihaan. Elikkä tosiaan meillä on tämmönen pieni tila. Lampaita. Tulee pieni talo ja sitten talli. Sano Pate moi katsojille. Joo, eli meillä on tänne lampaita. Pääsee ja sitten tähän ja sitten tuolla on tommonen joki ja sitten meillä on alkuun ainakin vaan yksi pelto, jossa kasvaa ruohoa. Joo, sun pitää ottaa se niittokone. Joo, niittokone. Juu. Ja niin. Lähdekö mä käsittää kun Fiatilla vai? Laita niittokone tonne jonnekin. Mut joo, me ollaan tosissaan uusia. Molemmilla on ollut omat kanavat, mutta ollaan tehty just jotain shortseja pienempinä, mutta nykyisin pelataan Farming Simulatoria. Ja niin. Juho, no. Juho, otatko se Fiattiin vai? Ota siihen, käy hakemaan, osta se niittokoneen. Okay. Juu. Eli niittokone pitäisi ostaa. Eli varmaan tämmönen on ihan hyvä. Kuunin niittokone. Eli meillä on 270 000 rahaa, mutta meillä on lainaa noin 200 000. Ja niin. Mä astin sen niittokoneen, käy hakee se. Niin, mut minkä ihmeen, niin sä et sä osta sitä samaa kuin sulla kerran. Kuunin. Ja niin, lampaita pitäisi hommaa, mutta ekana pitää saada kyllä heinää ja vesikärri pitää ostaa. Ja paljon tähän menee eläimiä? Tähän menee 80. Että joo. No, mäkin voisin tässä laittaa vaikka niittokoneen tonne talliin. Meillä on tosissaan Fiat Agria Valmetti. Ja näillä myös tässä aloitellaan ainakin. Ja mä pelaan ratilla ja polkimilla ja tosissaan Pate pelaa ihan näppäimistöllä. Sillä ei oikein rattia polkimilla, mutta luultavasti sillekin tulee rattia polkimet. Mä voisin käydä ostaa vesikärrin että noille lampaille sitä vettä. Jos tässä jaksossa niin valmistellaan tätä meidän maatilaa ja ensi jaksossa olisi niin lampaiden tulo. Et se varmaan kuulostaisi ihan hyvälle. Joo. Ja sitten ei sit oikein osata editoida, että saa nähdä mitä näistä videoista tulee, mutta pitää koittaa jotain. En oikein itse ole koskaan ollut hyvä editoimaan, enkä varmaan koskaan tule olemaankaan, mutta sitä oppii. No oot se puolet paremmin kuin minä varmaan. No joo. Patellahan oikeesti on oma maatila, niillä on lehmiä. Eiks niin, Pate? Patelle tää on ihan tuttua hommaa oikeessakin elämässä. Paitsi vähän erilleen, jos on lampaita. Niin, lampaita niille ei ollut, mutta joo, sitten missä täällä on vesi? Säiliöt. Täällä. Tää on varmaan ihan hyvä. Juha muuten, alas mä nyt leikkaa niittää. Alas mä nyt suoraan niittää. Ei sitä vielä pysty, se kasvaa vielä. Oho. Mikä me nyt katsotaan?
vois käydä kattoo. Voit tulla kohta kyllä varmaan pitäisikö meidän tehdä paaleja vai noukivaunulla? Mä tiedän, paalit säilyy paremmin. Myös maksaa enemmän. En mä oikein tiedä. No. Tehän toinen sit kun jos tehdään noukivanon tarvii siivoa. Niin. Auman. Et oisko se vielä jotain? Ei siellä nyt oo. Joo. Käy kattoo tätä meidän lampalassa. Joo. Ei sinne pääse. Oi niin. Ja. Eiku. Eli meille tulee lammastila tänne ja niin edespäin. Haluatko sä käydä Fiatagrilla tosta joesta niin vettä? Tai itse asiassa mä haen kuvaan. Niin. Juu. Käydä vettä. Sä voit käydä etsiä jotain peltoja, mitkä ois halpoja ja suht lähellä lisää peltoja. Onko? Mitäs tää missä? No tää kakkonen nyt on arvoltaan 25 000. Tää on aika iso pelto. Joo. Tää on tässä joen vieressä. Tästä on osan jokea. Joo. Tästä saa muuten koko loppujoen. Joo, kun osais peruuttaa. Niin kannattais hommaa. No, oot sulle... No, voitais hommata se. Onks mulla oikeesti? Oota, mä annan ne ihan just. Jos haluais mittakaavassa suurimman pellon, niin se on toi 6. Joo. Eiku 89. Paljon se hintaa? Ei ota liian syvälle. Ja sit täytetään. Siinä on pumppu mikä. Onks mulla vieläkään niitä? Oota, mä annan ne sulle. Joo. Mä voin tulla näitä nyt pari. Noin. Ai niin. Katsojat, ottakaa myös jotain pelejä, jotka haluatte. Niin, jos haluatte nähdä muita pelejä kuin Farmia, niin ehdottakaa. Annako oikeeksi? Mä annoin. Onko mä käyn ostas? Siinä kasvoi mun mielestä heinää. Käy katto. Joo, käy kattoo, että onko sen että voiko sen käydä jo niittää? Juu. No on se varma, että se kasvaa heinää? On. Aika varma. Joo. No. Laitetaan fitti kuntoon. Juho, jos No. tuolla kasvaa hyvää heinä, niin kumpi lähtee niitä? Haluat sä lähteä? Mä voin mennä. Koko. Mä voin tulla Sä voit käydä kaupasta karhottimen. Täällä on kasvaa heinää, mutta erittäin heikko. Sato, vähän lannoitusta 0. Oota, mä tuun kattoo. Mä tuun tästä mettäreittiä. Kato samalla. Tässä on satobonus. 3 tää kasvaa ja lannoitettu 100%. Ja tääkin kasvaa, pitäis lannottaa. Lähde hakee karhoti.
Juu. Eli meillä on tässä tosiaan mettää, että jos tarvii isontaa, niin meillä on ihan mukavasti mettää tässä. Vois oikein, haluat sä isontaa jo sitä, kun eikö sitä jo tarvitse? No ei tätä nyt vielä sille. No joo. Jossain kohtaa, jos haluaa enemmän lampaita, niin tähän menee kyllä 80 luokkaa. Että silleen. Ja eli koneena meillä on Fiat Agri 180-90. Sitten, no, mä nyt esittelen kaikki, niin meillä on AS Lizard 2,2 metriä leveät, ei kovin iso. Meillä on Kuun GMD 4411 niittokone. Ja sitten meillä on Nordstenin HK25 plus NS330 niittokone. Ja sitten meillä on tämmönen hieno keltainen kartano. Ja pien autotalli. Ja niin. Ja, no niin, tässä Paavo alkaa varmaan kohta tulemaan tuolta. Ja sieltähän se tuleekin karhottimen kanssa. Valmetilla minkälainen hieno karhotin. Sinne menee. Ei oikein tehot riitä yläväkiin. Valmetti taitaa olla vähän laiska. Joo, kauniit maisemat täällä. Oh. Joo. Mut joo, eiköhän tää video ala olemaan aika lailla kohta tässä. Niin ensi videossa ois varmaan ton pellon lannoitus. Ja joo, ainakin semmonen. Ja se lannoti pitää tietty ostaa. Ja varmaan aletaan miettimään eläimiä ja muuta semmoista, mutta me oltiin Paavo ja Juho. Ja